No niin, tässä sitä ollaan täällä Järvenpään urheilukentällä ja tällä kertaa tarkoituksena jonkin sitten tehdä täällä testi, sillä lähtökohtaan on aina se, että ennen kuin harjoituskausi alkaa, niin pitäisi testata itseensä ja tällä kertaa sitten tarkoitukseni on tehdä todellakin kova testi tässä. Lähdäpä katsomaan, minkälainen tämä testi on. Näitä testejä on monenlaisia. Tänään siis tällä radalla tulen tekemään 6 minuutin UKK-kävelytestin ja se tulee antamaan tietyt puitteet. Sitten kun palaan täältä kotiin, niin teen vielä Polar 400 sykemittarilla testin ja katsotaan sitten kuinka nämä ovat niin kuin vertailukelpoisia keskenään ja minkälaisen yhteenvedon voitaisiin näistä testeistä sitten tehdä. Ei muuta kuin tässä sitten vaan lähdetään lähtöpaikalle. Luin jostain, että UKK:n 6 minuutin kävelytestillä voisin arvioida helposti kestävyyskuntaani. Sanotaan, että kävelytesti on yksinkertainen ja luotettava testi terveiden aikuisten kestävyyskunnan arvioimiseen. Aerobisen kuntatason ymmärtäminen on tehokkaan treenaamisen kulmakivi. Tämä kävelytesti soveltuu terveille 20-70-vuotiaille aikuisille, joilla ei ole liikuntaelimistön sairautta tai oireita, jotka estäisivät nopeaa 6 minuutin kestoista kävelyä. Saapas nähdä, miten luotettavasti tämä testi arvioi maksimaalista hapenottokykyäni. On muistettava, että tärkein kestävyyskunnan mittari on juuri hapenottokyky. Se perustuu hengitys- ja verenkiertoelimistön kuntoon. Kilpaurheilussa hapenottokyky muodostuu synnynnäisistä ominaisuuksista, eli lahjakkuudesta, ja siitä, kuinka paljon sitä pystytään kehittämään harjoittelun avulla. Maksimihapenotto voidaan ilmoittaa absoluuttisena arvona, eli litroina minuutissa. Se kertoo, montako litraa happea elimistö pystyy käyttämään yhdessä minuutissa. Yleisimmin käytetään suhteellista hapenottokyvyn arvoa, jolloin se ilmoitetaan kehon painokiloa kohden. Tällöin yksikkönä on millilitraa kiloa kohden minuutissa. Puolestaan Polarin kehittämän kuntotestin laskelma perustuu leposykkeeseen, sykevaihteluun ja henkilökohtaisiin tietoihin, joita ovat sukupuoleni, ikä, pituus, paino ja arvio fyysisestä aktiivisuustasosta eli treenaamistaustastani. Tämä kuntotesti on täysin automaattinen ja se voidaan tehdä levossa alle 5 minuutissa. No niin, nyt testi sitten 6 minuutin kävelytesti on takana, ei mitenkään kova testi. Tuossa mä olin 60 metrin matkaa kävelin edestakas ja niitä tuli ilmeisestikin 6 kertaa plus 10 metriä. Tarkistetaan vielä videolta tämä. Eli ihan reilu matka ja itse asiassa en huomannut tuossa sykettä katsoakaan mikä se tuossa oli, mutta nyt se on jo palautunut ihan kunnon lukemille. Mutta nähdään se syke sitten tuossa, katsotaan tuolta nämä testitulokset sitten myöhemmin ja sitten katsotaan myöskin myöhemmin se makuulla tällä Polarin mittarilla tehty makuutesti, että minkälaisia yhteneviksi siinä sitten on. Mutta tästä lähdetään sitten kotia makoilemaan ja ottamaan uutta testiä. No niin, nyt mä oon tosiaan tässä tullut kotia ja mulla on tää Polarin nämä 400 sykemittari, mulla on sykevyö tässä näin ja sitten tää itse asiassa mittari ja tässä on sitten tällainen kuntotestiohjelma ja katsotaanpas mitä tää kuntotestiohjelma sitten kertoo ja verrataan sitä arvoa sitten tuohon, minkä mä äsken tuolla kentällä tulin tehneeksi, eli tästä laitetaan kuntotesti päälle, eli tässä sanotaan, että rentoudu ja aloita testi ja tuosta sitten itse asiassa napautan, olen ilmeisesti aika rento nyt tällä hetkellä, niin napautan tuosta ja tässä sitten se sanoo, että etsitään sykettä. Saas nähdä nyt löytyykö tässä ja nyt on niin kuin syke löydetty ja alkaa tämä testi ja mä tässä yritän nyt sitten rentoutua ja laitan vaikkapa silmät kiinnikin sitten ja olen hetken aikaa rentona.
No niin, tämä piippasi tämä mun mittarini ja tässä sitten tuli tosiaan tämä kuntotestin tulos ja tämä ilmoittaa sen tosiaan arvioituna VO2 maksimina ja tässä nyt se sanoo, että se on huippu, mutta se, no, on se pikkasen alle sen, mitä se on joskus ollut. Mutta tehdäänpä sitten näitä vertailevia juttuja ja ruvetaan tutkimaan vähän tarkemmin tätä asiaa. Täytyy nousta tästä ja lähteä tuohon tietokoneelle sitten vähän tekemään näitä vertailuarvoja. No nyt on sitten syöttänyt nämä testitulokset tähän tietokoneelle ja miten ne sitten kertoo. Niin tämä Polar-testi antoi muutaman millilitran paremman tuloksen kuin tämä UKK-kävelytesti. Ja siinä mielessä ehkä se ero oli jopa 5% luokkaa, että huomattava ero kuitenkin. Onko nämä testit kumpikaan ihan absoluuttisesti oikein, niin sitä voidaan sitten tietyllä tavalla arvioida. Mutta toisaalta sitten, jos mä näitä samoja testejä tuun toistamaan, niin tietysti nämä eri kertojen testit on tietysti vertailukelpoisia keskenään ja kertoo ehkä sitten mun kunnon kehittymisestä myöskin. Tai sitten siitä, että onko kuntolasku suunnassa. Mutta tällaisia testejä tällä kertaa tehtiin. Ensi viikolla onkin sitten uudet videot ja uudet kuvat. Ei muuta kuin pysyppä kanavalla. Moi moi!